Mimmi Takuupantista moi! Tässä videossa mä kerron teille, miten takuupantin arvonmääritys toimii. Seuraavaksi näytän pari esimerkkiä alustavasta arvonmäärityksestä. Ensimmäisenä kultakoru. Valitaan valikosta kulta ja muut arvometallit. Valitaan tuotteen materiaali, joka on kulta. Syötetään tuotteen paino. Jos et tiedä painoa, voit arvioida tai valita valikosta en tiedä. Valitaan kullan karaatti. Jos et tiedä kullan karaattia, valitse 14, sillä se on yleisin Suomessa. Tarkistamme tuotteen painon ja karaatin, kun se saapuu meille. Tässä näet alustavan lainatarjouksen, jota sinulle tarjoamme. Lainatarjous tarkentuu, kun tuote saapuu meille ja saamme sen tarkistettua. Kun olemme tarkistaneet tuotteesi, lähetämme sinulle sähköpostiin tarkan lainatarjouksen. Toisena esimerkkinä näytän, miten saat alustavan arvion arvolaukustasi. Valitaan arvolaukut, jonka jälkeen pääset valitsemaan merkin. Merkin jälkeen valitaan laukkusimalli. Täytetään valmistusvuosi sekä valitaan, missä kunnossa laukkusi on. Halutessasi voit lisätä myös kuvan tuotteesta ja painetaan siirry eteenpäin. Tässä näet alustavan lainatarjouksen. Kun painat jatka, pääset syöttämään yhteystietosi. Syötä tarvittavat tiedot sekä valitse, että haluat rahat pankkitilille ja syötä tilinumerosi. Lopuksi pyydä lainatarjous. Palvelemme sinua kaikkiin arviointi- ja laina-asioihin liittyvissä kysymyksissä. Voit ottaa meihin yhteyttä puhelimitse tai sähköpostitse. Yhteystietomme löytyvät nettisivuiltamme.